katsotaanpas, että miten näillä ohjelmilla voisi piirtää tällaisen funktion kuvaajan. Eli tässä nyt olisi joku, joku johonkin tehtävään liittyen pitäisi piirtää nyt tällainen parapeli ää, tietokoneella. Niin ää, tällä laskinohjelmalla se onnistuu seuraavasti. Mä nyt kopioin tämän tuosta, että tarvitse näpytellä sitä uudestaan. Eli tuolta lisää ja kuvaajat. Ja tähän vaan kirjoitellaan se juttu ja painetaan Enter, niin se ilmestyy sinne. Ja tätä voi nyt sitten siirrellä ja sieltä katsella niitä. Täällä on myös tällainen jäljitystoiminto. Täällä jäljitä, jäljitä kuvaa ja niin nuolin apeilla siirtymällä pääsee tällä kuvaalla eteenpäin. Tai voisi nyt hiirelläkin klikata tai näin niin osoitella eri kohtiin. Sitten tota, niin jos pitää saada joku tietty vaikka yksi piste, tässä lukee 1,5. Jos mä painan kerran hiiren tai näistä nuolinapeista, niin se menee 1,8. Tässä siis hyppää tämä x lukemaan aina 0,3 eteenpäin. Mutta täällä jäljityksessä on jäljityksen asetukset ja täältä jäljitysaskel syötä arvo, niin mä voin laittaa siihen vaikka 0,1. Näin, niin mitä se sitten tekee, no sehän siirtyy 0,1 välein sitten. Ja taas vastaavasti 0,01 välein voi katella. Näin. Sitten täällä on tämä ikkunat zoomaa, niin täältä erilaisia zoomausvaihtoehtoja, että miten sitä saat zoomattua. jos, jos se funktion kuvaaja on niin todella ikään kuin korkealla, että se ei tule näkyviin, niin sitten sitä voi tällä Tämä zoomaa sovita ratkaisee monta kertaa sellaisia ongelmia, että kuvaa ei näy järkevästi. No niin, painan nyt eskiä, niin mä saan tuon pois. Nyt kaksoisklikkauksella Eli kaksi kertaa kun klikkaa, niin saa uuden tällaisen. Mä voin nyt laittaa tähän jonkun toisen. X plus 3 vaikka jonkun suoran näin. Eli kaksoisklikkaus. Niin saa tämän näkyviin. Täältä voi sitten katsella, että tosta valita, että kumpaa. Jos huomaa jonkun funktiossa jonkun virhe, niin täältä voi valita, että kumpaa nyt sitten muokkailee. Toinen tapa, mitä ehkä itse suosin, niin on GeoGebra. Eli geogebra.org. Ja täällä tekisin sillä tavalla, että laitan tämän GeoGebra klassikin syystä, että tämä on vastaava kuin Abitti Tässä on tämä syöttökenttä tänne vaan, vaikka x toiseen plus 2x 3, näin, niin sieltä tulee heti enterillä, se varmistaa, sen, se nimeää automaattisesti sen funktion, ja sitten mä voin laittaa tänne vaikka, että nyt se x plus 3, niin siinä on sitten tämä gx, ja Tässäkin voit zoomailla tätä ihan näin niin kuin sillä, jos on läppärin niin sillä kosketusalustalla niin kuin nipistämällä vastaavalla tavalla kuin kännykässä. Sitten täällä on tota noita asetuksia, että tuolta noin, niin voi vaihdella kaikki asetuksia. Jos nyt haluaa esimerkiksi nimetä tämän X-akselin, niin se voi täältä, mutta en mennä siihen. Mutta täältä voi näitä koordinaatistoasetuksia asetuksia vaihdella. Ja sitten jos ärsyttää, että täällä on nämä pikkuviivat, niin, niin nekin saa pois. Tuolta koordinaattiruudukko. Öö, ruudukon pääviivat, niin tulee tämän näkään. Mutta se nyt ei ole, tämä on niinku tämmöistä pientä hienosäätöä. Ja sitten jos teidän pitää laskea täältä jotain, että mikä on funktio kolme, niin mä voin laittaa tähän A, f arvolla kolme, niin se näyttää, että 12. Sinne pisteen on no, ei itse asiassa tehnyt, mutta se vaan näyttää, että tässä kolmosen kohdalla se arvo on 12. Tähän tyyliin pikaohje kuvaajan piirtämiseen.